Joo, mä oon Matti, Talian Matti, jos joku ei vielä mua tunne tai olla tavattu tai esittäydytty. Joo, mäkin olin siellä leijällä ja voisin todeta saman asian mitä Minna, että jos mä alan puhumaan kielillä, niin pistää se leijäväsymyksen piikkiin. Mutta hankalaa vielä tähän alkuun. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot täällä tänään meidän kanssa. Ja niistä lähtökohdista, mihin me tullaan tähän hetkeen ja ollaan kokoonnuttu yhteen, niin tuu vaan tuomaan sun läsnäolos ja sun rakkautesi ja rauhas jotenkin tosi konkreettisella tavalla tänään, että me voitaisiin niinku kohdata sua ja tässä hetkessä ja oppia tuntea sua, Isä, vaan lisää. Tuu vaan nostaa asioita, mitä meidän sydämellä on. Oli ne sitten tietoisia mietintöjä, mitä me ollaan mietitty viimeiset viikot tai jotain semmoista, mitä me ei olla tiedetty. Tuu vaan puhuttelemaan meitä tänään. Sun rakkautesi ja sun evankeliumis kautta. Aamen. Meillä on tää on viimeinen Jumalan palvelus ennen pääsiäistä, joten siitä ajattelin puhua sitten tämän innoittamana pääsiäisestä ja pääsiäisen tapahtumista. Nyt se alkaa jo. Ja just mä ajattelin keskittyä siihen, että mitä pääsiäisenä tapahtui tai siihen oikeudenkäyntiin, missä oli Jeesus ja Barnabbas. Ja mun otsikko on tänään Jeesus, Barnabbas ja armo. Ja ennen kuin mennään siihen itse tilanteeseen, niin mun mielestä olisi ihan hyvä niin kuin vielä sanoa ääneen tai läpikäydä se, että miksi jotkut edes ylipäätänsä halusi tappaa Jeesuksen ja miksi Jeesuksen piti kuolla. Jos saisin ensimmäisen dian sieltä näkyviin. Yes. Eli Johanneksen evankeliumissa mennään vähän sivummalle, että te näette. Lukee tälleen. Mun mielestä tämä pätkä vastaa tosi hyvin niihin molempiin kysymyksiin, että miksi jotkut halusivat tappaa Jeesuksen ja miksi Jeesuksen piti kuolla. Niin ylipapit ja fariseukset kutsuivat neuvoston koolle ja kysyivät, mitä me teemme? Tämä mies tekee paljon tunnustekoja. Jos annamme hänen jatkaa näin, niin kaikki uskovat häneen ja roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä tämän paikan että kansan. Mutta yksi heistä, Kaifas, joka oli sinä vuonna ylipappi, sanoi heille, te ette ymmärrä mitään, ettekä ajattele, että teille on parempi, jos yksi ihminen kuolee kansan puolesta, kuin että koko kansa tuhoutuu. Siitä päivästä lähtien heillä siis oli päätös tappaa hänet. Tämä oli just sen jälkeen, kun Jeesus oli herättänyt Lasaruksen kuolleista. Ylipapit tulee, tai juutalaiset papit ja teologit tulee yhteen ja keskustelevat, että vitsi, mitä meidän pitää tehdä tälle Jeesukselle, että tämä ei pysy meidän hallinnassa, tämä tilanne. Tämä kaveri herättelee kuolleita takaisin elävien pariin ja parantaa sairaita ja opettaa ikään kuin, tai niin kuin hänellä olisi niin kuin se valta. Tämä on jotain täysin semmoista, mitä me ei olla. Tämä ei ole käynyt meidän kouluja, tämä on vain yksinkertainen kalastaja. Tai itse asiassa puuseppä, joka hengailee kalastajien kanssa. Ja he olivat niin kuin kateellisia Jeesukselle siitä, kuka Jeesus oli. Ja he samalla lisäksi, että he olivat kateellisia, niin he olivat myös huolissaan Israelin kansan tulevaisuudesta. Että jos kansa lähtee tämän jätkän messiin, niin he ei pysty enää hallitsemaan tai johtamaan Israelin kansaa ja pitämään niitä erivapauksia, mitä juutalaiset oli saanut Rooman valtakunnassa. Että heillä oli oikeus palvella omaa Jumalaa eikä tarvinnut kumartaa keisaria. Ja mä en ole itse asiassa ihan
tiedä tarkalleen, mitä muita oikeuksia siihen kuuluu, mutta heillä oli vähän tämmöinen niin kuin oma autonominen niin kuin itsehallinto. Oli juutalaiset omalla maallaan ja sitten oli vähän muita, joita sitten ylen katsottiin. Ja roomalaiset vaan vähän niin kuin piti paikat niin kuin kunnossa, että Venäjä tulee keisarille silti ja kaikki on niin kuin järjestys säilyy. Niin ylipapit just pelkäs sitä, että tämä valta ja tämä erikoisasema otetaan pois. Ja että Jeesus ei ole semmoinen Messias, mitä he on niin kuin odottanut. Semmoinen poliittinen ja sotilaallinen kuningas, joka nousee Daavidin jälkeläisistä. Vaan Jeesus oli niin kuin aivan jotain muuta. Ja he ei niin kuin nähneet tai ymmärtäneet, että mistä vanha testamentti oikeasti puhuu. Ja sen takia Jeesus päätettiin tappaa. Ja Kaifas, joka oli se ylimmäisin pappi, niin aika hassusti just vähän niin kuin profetaalisesti sanoi, että hei, te ette tajua mitään, että tämä on parempi, että tämä yksi mies kuolee, kun että tämä koko kansa joutuu niin kuin ihan hunningolle, kun roomalaiset tulee jo vietän autonomia-aseman. Että parempi, että tapetaan tämä yksi tyyppi ja pidetään tämä homma niin kuin meidän käsissä ja muutenkin kasassa. Mutta todellisuudessa tämä yhden miehen tappaminen ei pelkästään pelastanut yhtä kansaa, vaan koko maailman. Jos mennään sitten nopea kelauksella, tuli pääsiäisjuhla, Jeesus oli siellä, Jeesus pidätettiin ja päästään siihen kohtaan, missä juutalaiset on pidättänyt Jeesuksen ja vienyt Pilatuksen eteen. Ja Pilatus kuulustelee tätä miestä, Jeesusta, ja toteaa, että vitsi, ei tässä miehessä ole mitään. Pilatus selkeästi näki, että juutalaiset johtajat oli luovuttanut Jeesuksen pelkästä kateudesta. Mutta juutalaisten painostuksesta, johtajien painostuksesta ja nämä johtajat oli saanut jonkun vähän kansaa taakseen, niin he vaativat, että tämä mies pitää tappaa, tästä miehestä täytyy päästä eroon. Ja siinä paineessa Pilatus muistaa, että hetkonen, mullahan on yleensä tapana vähän lepyttää tai mielistellä juutalaisia vapauttamalla yksi vanki. Että tämä voisi olla nyt semmoinen hyvä hetki. Saisinko mä sen kuvan? Yes. Ja järjestää vähän tämmöinen niinku hupijuttu, että saadaan taas nämä juutalaiset vähän rauhoittumaan ja että otetaan niinku tälle syyttömälle miehelle niinku täysin tavallaan vastinpäin semmoinen niin syyllinen ja paatunut mies, mitä löytyy tuolta vankilasta ja kysytään, että kumman te nyt oikeasti tosissanne haluatte, että vapautetaan. Ja Pilatus haki vankilasta Barabbaksen. Barabbas on tuossa Pilatuksen oikealla puolella meistä katsottuna. Barabbas on ehkä yksi hassumpia henkilöitä, mitä Raamatusta löytyy. Hän ei ole kauhean suuressa roolissa, mutta se mitä hänestä tiedetään, tai hän on vähän semmoinen, niin kuin, että hän ei oikein kuulu siihen tarinaan, tai että hän tulee ja vähän niin kuin out of nowhere ja hän katoo yhtä nopeasti kuin mitä on tullutkin. Mutta se mitä Barabbaksesta tiedetään on se, että hän oli roisto. Hän oli vangittuna murhasta ja kapinasta. Hän oli tällainen vapaustaistelija. Nykypäivän vastine ehkä olisi ISIS-taistelija, voisi olla aika hyvä. Semmoinen, joka niin kuin on semmoinen uskonnollinen ajattelija, joka ajaa yhtä asiaa, vapautta ja tietynlaiseen niin kuin järjestelmään. Ja hänestä voi sanoa, että hän oli ansainnut ne kahleet. Barabbas oli syyllistynyt ehkä kaikista niin kuin rikoksista suurempaan maanpetokseen. Hän oli noussut kapinaan Rooman valtakuntaa vastaan. Ja Rooman valtakunnassa, mitä tehtiin maanpetokselle, oli se, että ne otettiin kiinni ja niistä haluttiin tehdä esimerkkejä, että meillähän ei aleta hyttyilee.
historia on täynnä esimerkkejä siitä, että ohjat muun muassa nousi kapinaa. Niin kaikki ne ohjat otettiin kiinni ja pistettiin omasta läheiseen kaupunkiin niin pelkkiä niin kuin äistejä, jotka oli täynnä näitä kapinaan nousseita ohjia. Ne ristiinnaulittiin, julkisesti häpäistiin ja se oli selkeä viesti, että meille ei hyttyillä. Ja mä mietin sitä, että kun Jeesus vietiin ristiinnaulittavaksi tämän jälkeen tosi pian, niin olisikohan se kolmas risti voinut olla vajattuna itse asiassa Barnabbaalle ja mahdollisesti Barnabbaan kahden kapinakaverin kanssa, maanpettujen kaverin kanssa. No, se Barnabbaksesta. Sitten tällä toisella puolella on Jeesus, jonka Pilatus oli jo todennut, että tämä kaveri on syytön, tämä ei ole tehnyt mitään pahaa, tai ainakaan mitään semmoista, josta niin kuin siis semmoista tuomiota, mitä juutalaiset johtajat vaati. Jeesus oli syytön. Itse asiassa Jeesus oli tehnyt pelkästään hyviä asioita. Jeesus oli pahentanut sairaita, herättänyt kuolleita. Jeesus oli ruokkinut nälkäisiä kirjaimellisesti ja myös hengellisesti. Jeesus oli elänyt yksinkertaisen elämän, mutta tosi vaikutusvaltaisen. Jeesus oli koonnut ihmisiä yhteen ja opettanut heille Jumalan valtakunnasta. Ja ennen kaikkea Jeesus oli Jumala. Ja kun katsoo noita kahta miestä, jotka on tuossa Pilatuksen molemmilla puolin, niin on silleen, että nämä ei ole mitenkään verrattavissa keskenään. Toinen on paha mies, joka on ansainnut kaiken. On ansainnut kahleet, vankilan ja kuolemantuomio. Ja toisella puolella on Jeesus, elämän Herra, Jumalan poika. Täysin puhdas, täysin nuhteeton, täysin syytön. Yhtikäs mihinkään. Ja kansa huutaa vapaaksi, Barnabbaaksen. Ja ehkä se aika hassusti, kun miettii, niin Barnabbas ehkä oli enemmän sitä Messias-tyyppiä, sitä kansan vapauttajaa-tyyppiä, miten juutalaiset oli aina ajatellut. Poliittisesti, sotilaallisesti, meidät vapaaksi, Israelin valtion perustajaksi kaavaileman tyyppi. Tästä Barnabbaksesta olisi ollut aineksia siihen. Ja sen sijaan Jumalalle ne huusi, että ristiinnaulitkaa pois tuo mies. Syytön tuomitaan syyllisen edestä. Barnabbaksen kahleet avataan ja Barnabbas on vapaa menemään. Olla varmaan kuin rock-tähdellä, joka on vaan kuullut semmoista huutomylvinä, että jee, me tykätään susta. Me halutaan toi mies, me rakastetaan sitä miestä. Tuu tänne meidän joukkoon. Ja Barnabbas laskeutuu niiden joukkoon. Barnabbas luuli, että kansa päästi hänet vapaaksi. Me ei kuulla enää, mitä Barnabbaksalle tapahtuu. Barnabbas katoaa kuin pieni osa hajaa. Me ei tiedetä, että oliko hän kiitollinen Jeesukselle vai nauroiko hän vaan jee, kansa rakastaa mua, mahtavaa olla takas. Mennään vähän lisää heittelöitsemään ja tappamaan roomalaisia. Vai kääntyykö Barnabbas myöhemmin? Tuliko Barnabbas uskoa? Sitä me ei tiedetä. Jeesus otti sen Barnabbaksen tuomion. Jeesus sai ne kahleet, mitä Barnabbaksella oli. Ja Jeesus vietiin ruoskittavaksi. Ja sen jälkeen ristiinnaulittavaksi. Miksi? Miksi? Roomalaiskirjeessä
5. luvussa ja 8. jakeessa sanotaan tälleen. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me olimme vielä syntisiä. Vähänpä saattoi luulla, että kansa vapautti hänet. Mutta todellisuudessa Jumala vapautti Barnabbaksen. Jumala päätti rakastaa Barnabbasta hirvittävällä hinnalla. Ottaa toisen syyllisyys ja antaa se itselleen. Miksi? Jos se kaveri ei edes tullut uskoa, miksi? Oliko Barnabbas vai joku ihan randomi kaveri, tai onko tällä millään yhtikäs mitään väliä? Mä sanoin, että täällä on väliä. Barnabbas nimenä tarkoittaa isän poikaa alkukielellä. Barnabbas oli Jumalan poika. Ja niin kuin samalla tapaa, millä me kaikki muutkin ollaan. Barnabbas oli Jumalalle tärkeä. Barnabbas oli Jumalalle rakas. Otti Barnabbas sitten vastaan tämän rakkauden tai ei. Niin tämä osoittaa semmoista tosi syvää uhrantavaisuutta ja rakkauden osoitusta. Ja se symbolisoi vaan sitä, että Jeesus oli valmis kuolemaan Barnabbaksen puolesta, mutta samalla kuolemaan ihan kenen tahansa puolesta. Otettiin me se rakkaus vastaan tai ei. Ja mä sanoisin, että me kaikki ollaan Barnabbaksia. Saanko mä sen vähävän kuvan? Mä oon pistänyt tohon mun omat kasvot, vaan sen takia, että mä voisin tehdä tästä asiasta vielä selkeämmän. Me kaikki, jos me ollaan joku elämätön henkilö, me kaikki ollaan Barnabbaksia. Me kaikki ollaan Jumalan poikia ja tyttäriä, joita Jumala rakastaa ihan mielettömästi. Ja kukaan meistä ei ole ansainnut sitä rakkautta. Tämä kaikki on armoa. Me ei ole tehty mitään. Ja samalla kun me ollaan Jumalan rakastettuja, niin me löydetään itsemme vähän samanlaisesta tilanteesta kuin mitä Barnabbas löytää itsensä. Me löydetään itsemme kahleissa. Me löydetään itsemme vankilasta. Ja me löydetään itsemme tuomittuina. Koska me kaikki ollaan tehty syntiä. Me kaikki ollaan tehty pahaa. Oli se sitten jotain semmoista pienempää. Tuli nyt vähän valehdeltua jollekin tai tuli sanottu jollekin, että sä oot ihan tyhmä tyyppi. Tai oltiin me sitten kavallettu jotain, tapettu jotain, joku, ihan miten vaan. Me kaikki ollaan syyllisiä. Me kaikki ollaan syntisiä. Me ollaan rikottu meidän pahoilla teoilla itsemme vastaan, toisiamme vastaan ja Jumalaa vastaan. Me ollaan epäonnistuttu siinä, että me oltaisiin osattu antaa Jumalalle oikea paikka meidän elämässä. Että Jumala olisi meidän elämän keskus. Jumala olisi se, minkä ympärillä me pyörittäisiin. Tosi usein, jopa kun mä katson mun omaa elämää, mä totean, että it's all about me. Kunhan mulla menee hyvin, kunhan mä oon tyytyväinen, kunhan mä oon onnellinen, niin sitten asiat voi olla hyvin. Sitten mä voin tehdä jotain hyvää jossain. Mutta sen pitäisi olla vaan kyse Jumalasta. Että me osattaisiin luopua siitä, että me oltaisiin oman elämämme kuninkaita ja annettaisiin se kuninkuus Jeesukselle. Roomalaiskirjassa sanotaan tälleen synnistä. Siitä, että me ei osata antaa Jumalalle oikeaa paikkaa meidän elämässä ja me tehdään pahoja asioita. Sillä synnin palkka on kuolema. Synnin palkka on kuolema.
Me ollaan kahleissa. Me ollaan vangittu. Ja meidät on tuomittu kuolemaan, ihan niin kuin Barnabbas. Mutta tämä jäi jatkuu. Sillä synnin palkka on kuolema. Mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Me kaikki ansaittaisi se kuolema. Mutta koska Jumala on armollinen ja Jumala on rakastava, me ei saada sitä, mitä me ansaitaan, vaan me saadaan se, mitä me ei ansaita. Tässä tapauksessa, koska me ollaan se Barnabbas, voi pistää sen kuvan vielä taustalle, koska me ollaan se Barnabbas, niin Jeesus tekee sen saman asian meille. Tällä kertaa me ei ehkä tarvita sitä kansaa huutamaan meitä vapaaksi, vaan Jumala on se, joka sanoo, että hei, Jeesus kuolee sun puolesta. Jeesus ottaa sun taakan, sun syyllisyyden, meidän synnin kantaakseen. Samalla tapaa me saadaan anteeksi meidän rikokset, meidän mokaukset, mitä Barnabbas. Meitä ei tuomita, vaan Jeesus ottaa meidän tuomion. Jeesus kärsii meidän rangaistuksen. Ja Jeesus on jo kuollut 2000 vuotta sitten meidän kuolema. Että me voitaisiin saada hänen elämänsä ja me voitaisiin elää Jumalan kanssa. Että me voitaisiin oppia tuntea Jumalaa. Jotenkin se, että miten evankeliumissa kuvataan sitä, kun Jeesus antaa henkensä ristillä. Ja Jeesus kannattaa viimeisen kerran äänensä ja maa jähisee. Ja temppelin esirippu häpeää ylhäältä alas. Kuvaa jotenkin tosi hyvin mun mielestä sitä, että juutalaiset ajattelivat, että Jumala asuu siellä temppelin kaikista pyhimmässä. Mutta siinä hetkessä, kun Jeesus kuoli, jotain muuttui. Ja se Venä, joka eristi Jumalan sinne yhteen pieneen laatikkoon, yhteen pieneen huoneeseen, niin se esirippu, se verho lähti. Ja Jumala lähti siinä samalla siitä huoneesta. Että Jumala ei pelkästään asu siellä, vaan Jumala on kaikkialla meidän kanssa. Ja kaikki voisi tuntea hänet, ettei vaan se ylipappi lähesty Jumalaa, vaan että me kaikki voidaan Jeesuksen ristintyön takia, Jeesuksen kuoleman takia lähestyä Jumalaa. Ja tuntea Jumalaa. Onko mitään muuta keinoa? Onko mitään muuta keinoa hyvittää rangaistuksensa, hyvittää rikoksensa? On. Se, että me elettäisiin täydellinen elämä, mutta me ei pystytä siihen. Joten ei ole. Jonkun pitää kuolla. Jonkun veri pitää vuodattaa. Ja me voidaan valita, onko se meidän vai onko se Jeesuksen. Kaikki synti pitää sovittaa, koska Jumala on jotain paljon enemmän kuin mitä me pystytään ajattelemaan. Adjektiivi, mikä eniten kuvaa, tai mitä tavallaan toistetaan kaikista eniten Jumalan kanssa, on pyhä. Jumalan pyhyys on jotain sellaista, mitä me ei voida edes täysin saada kiinni, koska se on jotain niin paljon erilaisempaa ja suurempaa, mitä me ollaan nähty tai mitä me ollaan koettu. Ja Jumala ei, niin kuin, Jumalan pyhyys ja se, se Jumalan hyvyys, se ei pysty elämään epätäydellisyyden virheiden kanssa. Se synti se pitää sovittaa, se pitää jotenkin täyttää. Vanhan testamentin puolella asia tehtiin sille, että otettiin pukki, syntipukki. Ja se ihminen, joka oli tehnyt syntiä, pisti kätensä sen pään päälle. Ja se synnin uskottiin siirtyvän siitä ihmisestä siihen pukkiin.
ja sitten se pukki tapettiin. Ainut ongelma on vaan se, että jos mulla on niitä asiaa vaikkapa Juhon kanssa, mä oon tehnyt jotain pahaa Juholle, niin asia ei voi ratkaista silleen, että Juho on silleen, että se on ihan ok, tapetaanpa joku muu tästä, tai joku muu saa maksaa siitä, mitä mä oon tehnyt. Vaan joko mun pitää maksaa, tai sitten Juhon pitää maksaa siitä, että mä oon vaikka rikkonut Juhon kännykän. Vakuutus ei voi maksaa sitä valitettavasti. Ja tämä tekee semmoisen hassun, niin kuin että asiat tulee kohilleen, kun miettii sitä, että missä Jeesus kuoli. Jeesus kuoli semmoisella paikalla nimeltä Golgata, joka tarkoittaa pääkallon paikka. Meidän ei tarvitse pistää kättämme Jeesuksen pään päälle, että meidän synti siirtyisi siihen, vaan Jeesus kuoli maapallon pääkallon paikalla, että maailman synnit vois siihen, tai että hän voisi sovittaa maailman synnit. Jumala tuli, että meidän ei tarvitsisi kuolla, vaan että hän kärsii. Hän sovittaa sen, mitä me ollaan mokattu. Jeesus tehtiin synniksi meidän tähden, että me voitaisiin saada Jeesuksen vanhurskaus, että me voitaisiin saada Jeesuksen niin kuin clean record, tai semmoinen niin kuin puhdas tili, että me voitaisiin nähdä täydellisinä ja Jumalalle kelpaavina ja Jumalalle sopivina. Vanhurskaus tarkoittaa sitä, että me kelvataan Jumalalle ja että me ollaan moitteettomia Jumalan silmissä. Ja tämän Jumalan rakkauden sen voi ottaa vastaan uskomalla. Hei, mä uskon tähän. Ja kun me otetaan tämä Jeesuksen työ vastaan, niin meistä tulee vanhurskaita, meistä tulee Jumalalle kelpaavia. Meistä tulee moitteettomia Jumalan silmissä. Ja se kaunis asia elämässä on se, että siitä hetkestä lähtien, kun me otetaan vastaan tämä Jeesuksen armo, niin me ollaan täydellisen puhtaita, täydellisen moitteettomia Jumalan eessä. Ja mikään ei voi tahdata sitä. Me ollaan yhtä puhtaita tässä hetkessä kuin mitä me ollaan siinä hetkessä, kun me päästään taivaaseen. Me ollaan yhtä puhtaita ja vanhurskaita, moitteettomia Jumalan silmissä. Koska Jeesus on jo kärsinyt ja Jumala näkee meidät Jeesuksen työn kautta. Entä sitten? Entä sitten, että mä kerron meille tämän evankeliumin? Miten tämä koskettaa meidän elämää? Mitä väliä tällä on? Onko mä vaan puhunut viimeiset 25 minuuttia varmaan siitä. Ja sitten me mennään kotiin tämän jälkeen ja ollaan sillä, että se oli ihan hyvä puhe. Siinä oli ihan hyvä asia. Ja me jatketaan meidän elämistä ihan niin kuin mitä ei olisi tapahtunut. Tai tiesit sä jo nämä asiat, mutta sä et ehkä silti välttämättä elä sitä todeksi. Mulla on ainakin tämä ongelma, että mä tiedän ihan hullusti asioita. Mä tiedän, miten tulisi syyä, että se olisi terveellisesti ja pysyisi kunnossa. Mutta mä myös tiedän niin kuin sen, että Jeesus rakastaa mua. Mutta se on toinen asia, että kun me elän mun ainakin päivässä, että elänkö me siitä todeksi, toimiinko me siitä rakkaudesta ja siitä hyväksynnästä, mitä Jumala mulle antaa. Vai onko mä ihan henkki siitä ja haen hyväksyntä jostain muualta, haen rakkautta jostain muualta. Ja kun mä mietin, että entä sitten, vaikka mä kerron teille nämä asiat, niin miten me voitaisiin soveltaa tätä käytännössä? Miten tämä voisi näkyä meidän jokapäiväisessä elämässä, niin mulle tuli muutama asia mieleen. Ensimmäinen asia oli se, että mikä mulle tuli mieleen, että
Että me silti saatetaan elää niissä kahleissa. Ei ehkä välttämättä semmoisissa kirjaimellisissä kahleissa, mutta semmoisissa hengellisissä tai meidän niin kuin, psyykkisissä kahleissa. Hengellisissä kahleissa. Me saatetaan silti, vaikka me uskotaankin Jeesukseen ja sanotaan seuraavamme häntä, me saatetaan silti kapinoida Jumalaa vastaan. Me saatetaan silti tehdä joitakin asioita, jotka me tietoisesti tiedetään, että on Jumalaa vastaan. Me eletään synnissä. Me saatetaan silti puhua kauheasta pahaa. Tai ihan niin kuin suoraan sanoa jollekin, tai kohdella jotain ihmisiä, että ne on ikään kuin ilmaa. Me saatetaan rikkoa itsemme seksuaalisesti katsomalla pornoa. Näitä asioita on niin kuin lukemattomia. Tai me eletään edelleen niissä kahleissa, koska me pelätään. Me pelätään sitä, että ehkä meidän kaikki syntejä ei ole annettu anteeksi. Tai me pelätään sitä, että kelpaanko me todellakin Jumalalle tämmöisenä epätäydellisenä paskiaisena, miten mä oon. Ja jotenkin vaikka Jeesus on vapauttanut meidät niistä kahleista ja neiden kahleiden lukot on niin kuin avattu ja niitä ei enää saa takas kiinni, niin me silti saatetaan niin kuin pitää niistä kahleista kiinni ja niin kuin kääntyä niihin, koska se on jotain tuttua ja turvallista. Toinen asia, mikä mulle tuli mieleen, on se, että vaikka kaikessa on kyse armosta, joka on ilmasta, joka on jokaiselle ihmiselle tarkoitettu, että Jumala rakastaa meitä ja Jumala on kuollut meidän puolesta. Ja me voidaan ottaa se vastaan. Niin samaan aikaan, se on vähän niin kuin semmoinen paradoksi, että samaan aikaan vaikka se on ilmasta, niin se maksaa samalla kaiken. Ensimmäisessä Johanneksen kirjassa Johannes sanoo tälle: joka sanoo pysyvänsä hänessä, tässä puhutaan siis Jeesuksesta tai Jumalasta, joka sanoo pysyvänsä hänessä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Jos me sanotaan tuntevamme Jumala, niin me ollaan velvollisia vaeltaa niin kuin Jeesus vaelsi. Silloin tämä elämä ei ole kauhean halpaa. Tai silloin Jeesuksen seuraaminen ei ole kauhean halpaa. Tai jos me todellakin mietitään, että me haluttaisiin vaeltaa niin kuin Jeesus vaelsi. Miten Jeesus vaelsi? Monilla eri tavoin. Mutta Jeesus oli niin tosissaan, että hän oli valmis kuolemaan rakkaittensa puolesta. Ja meni ristille. Ja otti vielä syyttömänkin, syyllisenkin miehen, jota se ei edes tuntenut. Senkin syyt niskoilleen. Jeesus tiesi, minkä vuoksi hän eli. Mutta tiedetäänkö me? Mä niin helposti elän mun elämää vaan silleen, että no päivä siinä, päivä tässä. Päämäärättömästi. Ja mun mielestä on aina välillä tosi hyvä miettiä, pysähtyä, että minkä vuoksi mä elän. Elänkö mä kohti niitä päämääriä? Näkyykö se mun arjessa, näkyykö se mun elämässä? On hyvä miettiä, että minkä vuoksi me ollaan valmiita kuolemaan. Mikä on niin arvokas asia, että mä en ole valmis siitä tinkiä tippaakaan. Meni vaikka henki. Koska fakta on se, että me kaikki tullaan joskus kuolemaan. Mutta se suurin kysymys on se, että kuollaanko me turhien asioiden puolesta, jotka ei edes meitä kiinnosta pätkääkään. Vai ollaanko me mietitty näitä asioita ja ollaanko me valmiit kuolemaan onko oikean asian puolesta. Mihin me laitetaan meidän aika? Mihin me laitetaan meidän taimo, meidän resurssit, meidän rahat?
Mä nyt sanon, että meidän kaikkien pitäisi yhtyä munkiksi ja nunniksi ja käydä Santalan loistava teologinen opisto ja tulla Kalliovapikselle töihin. Ei. Vaan että mihin me laitetaan meidän energia. Ja miksi? Me saatetaan joskus tehdä oikeita asioita vähien syitten takia. Miltä se näyttää, että me vaelletaan Jeesuksen perässä? Että me vaelletaan niin kuin Jeesus vaelsi. Miltä se voisi näyttää, että me rakastetaan toisia? Että me rakastetaan meidän lähimmäisiä ja jopa ihmisiä, jotka tulee kadulta ja pyytää tulta niiden tupakkaa. Miltä se voisi näyttää? Miltä se voisi näyttää, että me rakastetaan meidän puolisoita? Tämä kohta sai myös jotenkin sen Paavalin kirjoituksen Efesolaiskirjasta heräämään uudelleen henki, että miehet rakastakaa vaimoinen niin kuin Jeesus rakasti seurakuntaa. Jeesus kuoli seurakunnan puolesta. Nämä on tosi diippejä kysymyksiä ja mä haluaisin että me mietitään. Nyt seuraavan parin minuutin ajan ei voi tulla tähän näppäilemään näitä ajatuksia, että eletäänkö me kahlessa, annetaanko me jonkun synnin tai pelon kietoa meitä? Uskotaanko me oikeasti, että Jeesus on kuollut meidän puolesta ja sovittanut meidän kaikki synnit? Ja että me kelvataan Jumalalle tässä hetkessä, että me ollaan kelvollisia lähestyä häntä. Ja että minkä vuoksi me ollaan valmiita kuolemaan? Onko se sama asia, mitä me sanotaan, tai onko se sama asia vai onko se eri asia, mitä me sanotaan, kuin mitä me sitten käytännössä tehdään? Ja miltä voisi näyttää se, että me oikeasti seurataan Jeesusta? Miltä voisi näyttää se, että me rakastetaan toisimme? Hiljennytään ja reflektoidaan.